Mikä tämä nyt on? Tämä on ollut tässä jo vuori, mutta mihin tätä tarvitaan? Hetkinen. Eihän täällä ole pistuhut, oli likimainko. Mikä tämän johdon tarina oikein on? Moro. Nälkä. Piru. Tää. Joo. Piru! Jaha, ja puhelin soi täällä. Haloo, kaapeli. Missäs sitä ollaan? Terve, me ollaan melkein Latvalassa asti. Mikä siellä mättää, eikö siitä tule jo valmista? Meillä on ollut pieniä vaikeuksia tässä matkan varrella. No esimerkiksi semmosia, että ollaan jouduttu rämpimään lumihangessa, joka on 1,5 metriä korkea, eikä aurattu teitä. Mä vaan ajattelin, kun mun työpöydälläni on tämmönen johdonpätkä, että mihin sitä ollaan vetämässä. Siellä se on? Oh, työpöydällä. Voi mamma, nyt on vissiin hakemaan se. Okei, me jatketaan matkaa. Selvä. Selvä. Okei, joo. Ai. Joo. Ei! Muru. Ei! Joo. Kuka on haluttu tähän aikaan selittää? Moro. Tuleeko siitä hommasta yhtään mitään? Kääntäminen on tuntunut pirun vaikealta. Mikä siinä mättää? Kahdessa sanaa tarvitsisi kääntää suomeksi, kun kukaan ei tarvitse oikein ymmärtää suomen kieltä. Pistetäänkö hommat täällä pyörimään? Osaatko hoitaa ne siellä? Muuten menee ihan hyvin, paitsi että toi niiden telepaatian käyttö, niin te ei tarvitse oikein mennä millään kirvelläkään jakeluun. Kuulostaa hölynpölyltä. Mun tarvitsisi mennä vielä opettamaan ministeri puhumaan suomen kieltä. Moro. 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 Ollaan Suomesta lähdetty vetämään kaapelilinjaa, tätä suoraa linjaa pitkin. Suomesta ollaan lähdetty ja linja on päättynyt tänne parlamenttitaloon, missä me tällä hetkellä ollaan. Ei! Joo! Ei! Moro! Ei! Joo! Ei!
tuomme... Moro! Tulossa tuomme näitä kaapeleita. Mihin mä tämän vien? Ja missä mä olen? Tää on ensinnäkin Latvalan TV-asema ja mä olen päällikkö. Jaha, hyvä. Mä luulin olevani ainoa suomalainen, joka puhuu suomea, mutta mihin mä olen tämän kanssa menossa? Mä olen internetin kautta ottanut yhteyksiä ja sitä kautta oppinut puhumaan suomea. Se on hyvä, että täällä joku muukin puhuu suomea, mutta edelleen mihin mä olen tämän kanssa menossa? Olenko mä mahdollisesti oikeassa paikassa? Sä olet menossa tonne parlamenttitalolle. Jaha, ja se löytyy sieltä. Jaha, selvä. Kiitos. Mennään sitten. Ei! Joo! Ei! Joo! Ei! Tää! Ei! Joo! Mä oon tuolla hyvin yksinkertainen kieli oppia, mutta olen tullut tähän opettamaan tänne suomen kieltä, koska tänne vedetään kaapelia. On yhtä kuin kysymysmerkki. Moro on tervehdyslause. Ei tarkoittaa yhtä kuin kielletty sana. Moro, piru, tää, joo. Joo, ei, joko, piru, tää, joo. Ei, moro. Osaan sitten vaan yhdessä kontikin tehdä, jossa käydään ennen kuin lähdetään pois. Loppu tämä touhu, niin mä verran töpselit kokonaan. Onko se mun rakas vaimo ajatellut sitä, että kun miehes on kävellyt 7000 kilometriä vetäen kaapelia työkseen? En mitään kuule. Älä kuule. Mä teen loppuun tämän homman siltiin. Piru on kirosana. Tää. Ei on kieltosana. Tää. Sää teet täällä. Vedän kaapeli. Joo, nyt on. Joo. Kyllistä. Joo. Milloin mä nyt saan tämän yhdistymän kohon? Joo. Jatkojohto. Tämä on se jatkojohto, kun siitä puuttuu nyt se muutama metri. Minä tiedän tohon asiaan. On tosi merkittävä. Mennään sitten. Joo. Thank you.
vaikka kaksi kertaa, oliko pirun vaikea kääntää tämä elokuva ensin suomeksi, latvalaksi ja latvalaksi suomeksi.